Se oli sen parkissa, sen millisi tuli koputtaa ikkuna. Tämä pois. Ai äsken tossa. Niin, mä olin siellä tien toisella puolella. Parkissa vähän semmosen tötset oli siinä. Niin siinä on millisiä yksi päämaja tai niin. Millisilaitos niin Sitten kysyy sitä osoitetta sieltä, niin vähän takana päällä sitä. Sitten se näyttää ja Tuukulan parkkiin. Aika hyvä oli se pysähtyi sen liikenteen pääsäämmäkin se autossa. Tää ohjaa meidät varmaan sitä samaa reittiä, kun me käytiin just siellä Taipaleenjoella. Sehän on siinä matkamalla. Joo. Mä nyt veteraanin kanssa Kirjatsalloon mennään heinäkuun. JR1 kanssa. 300 metrin jälkeen Heinäkuun käännö vasemmalle. Sitten kolmannesta risteyksestä oikealle.